Kuitenkin Granlund suuntasi laukauksen, sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärvi, nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin se sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon. Magnus Pääjärvi maalintekijänä. Eriksson sinne laittaa, sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle, se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä Jarkko Immonen tulee CHP-pisteen kaarelle ja antaa kadunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leivotaan Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka Kaasanen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä kädise. Alle veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen. Siinä on karvailussa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekon. Sitten painaa perään Pihlström. Pihlström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pihlström loistava syöttö. Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Oi. Pihlström pistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa. Ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttää. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Se karkomatka pysähtyy kuitenkin ohi laukauksesta Daniel Fähnholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa! Kiekko maalissa! Kiekko maalissa! Kolmannen kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Niko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Niko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fähnholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle. Sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee PAM ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi johtaa 3-1. Se poppukiekko, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3-19 ottelun 3 erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mike Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3-19 on peliaikaa jäljellä. Sitten Mikko Koivulle 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut ja Mika Pyörä lataa. Se on lopun alkua. Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnes hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virtaa enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa jäljellä. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä 15.7.16 on menossa kolmas näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Junin. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Junin painaa perään. Vajaa minuutti tuli aikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyötälle! Se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1!
ilmiä. Jokainen kupi menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen Leijona-miehistöltä. 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon, pelaa sinne ja sieltä pistön napauttaa kuin konsanalla 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. Ei siinä mitkään auta enää. Suomi riistää kaikki kiekot pois. Suomi vie maailman mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit tulevat ja hyvät suomalaiset. Leijona miehistön toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla. Ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petri Nopolainen, 3-1 Niko Kappa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Kihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Did you hear the